itäpuolinen siivenkärki tavallaan siihen noston keskipisteeseen. Joo. Syytä, miksi ihmiset räpsähtelee, niin ei kallistu tarpeeksi siinä nostossa. Se pitää olla tämmönen se kaarta. Joo. Kyllä on parempi katsoa tonne kaaran sisäpuolelle. Jos katsoo suoraan nokan yli, niin se maisema vilisee silloin silmissä. Katsoo sinne kaaran suuntaan, vähän seuraa horisonttia, niin silloin se ei... Ei vilisä se horisontti silmissä niin paljon, niin ei tule huonoa oloa sitä missään kohtaa. Kalliojärven päällä. Joo. Se komeetakki. Hassusti tuo vähän niinku, niinku tuulen alapuolella tää nosto tuohon pilveen nää. Niin. Oudossa paikassa. Tässä se on se nosto. Joo. Tällä reunamalla. No, tää tässä paranee taas. Kokeileko mä taas? Oh, pojaa vaan, joo. Ja Oskar 653. Pyytä tuli osakintotie 23 ja loppulatka. Kutsunko mä sitä Sorin? Joo, sitä tarkoitin. Joo, hyvä kun muistut, että tässä oli tää opetushomma, niin mä menin taas mielestä pois, mä kutsun. Tango Quebec 543. Tango Quebec. Okay, nice to hear you. Where are you? Viras right now. Okay. They were just a bit worried in the ground when we didn't hear anything about you many hours. Oh my god, okay, I'll come in 15 minutes or something. No, you can fly, but we were wondering where you are because we didn't hear anything about you. Somebody could have asked. No, just keep flying. Teiskommaa 543. Se oli virroilla. Tango Quebec. Joo, hyvä, kiitos. No, kyllä totta. Oikeassa, että tota rupee toi maisema vilisee, kun riittää pitkään. Joo, se katsoo suoraan eteenpäin, niin se menee kauheita vauhtia suorista. Katsoo tuonne niin kuin vasemmalle oikein, niin silloin se pystyy sitä seuraamaan niin kuin silmillä sitä horisonttia paljon pitempään. Niin joo. Se tuntuu paljon mukavammalta. Kun katsoo suoraan eteenpäin, niin siinä vilkkuu se horisontti hirveätä vauhtia. Otaisiko meidän kohta tarpeeksi? Ja Oskar 653, kiitos ja vapaa. Kohta tarpeeksi korkealla täällä sakkaa, niin on kohta syöksykierteessä. Toi vähän hajoo toi pilvi tossa päällä, Siellä olisi hyvä pilvi nyt tuossa, tuossa kentän ja Velattajärven välissä toi tötterö, hatunvuotainen tötterö. Mennään sinne.
suoraan silleen täällä. Joo, me ollaan varmaan nyt aika hyvin linjalla tässä. Reippaasti laskevasta lävitten vaan reilua vauhtia. Voimaakin tulee paljon enemmän, kun sulla on liikaa vauhtia. Huomaatko posella, että posket venyy. Tango Quebec 543, reading you 5. I'm on the panel black now. Just tell the guy if you want to talk. Okei. Teiskon maa 543, jos siellä on LS8 lentäjiä, niin... sori, niin on loppuliivussa. Jos se pilvi nyt itse asiassa. Jotenkin täällä päin se vähän kautta. Mennään tuohon metsän päälle tuohon Velotterven tälle puolelle. No. Tehdään vaikka pari sakkausta tuossa, niin joo. Mä vedän yhden kerran. Se vähän, katsotaan, se on sitä puhuttu täällä päin. Mielestäni se on täällä jossain. Ei se oikein. Ei toi vähän hajos toi pieni, vähän myöhästyttiin siitä. Joo. Se on semmo... Siihen pitäis päästä siihen pilven alle silloin, kun se rupee muodostumaan. Niin silloin... Siellä se olis niinku oikealla puolella olis semmonen toimivan näköinen pilvi tossa ja sitten... Oikein siiveen suunnassa. Mennään me tähän.
tässä on ihan hyvä, niin kokeillaan ensin vaikka hidas lento. Eli hidastelepa koneen nopeutta sillain pikkuhiljaa, eli vähän kiristelet niinku nokkaa ylöspäin siihen horisontin yläpuolelle. Ja hae tavallaan sitä kohtaa, että missä se alkaa se osasakkauksen värinä tuntuu. No 80 vauhtia, vielä lentää. Pitäisi olla noin 70 kilometriä tunnissa, missä on sakkausnopeus 2 päällä. Vielä ollaan niinku... Nyt alkaa vähän värisee, eikö se ala? Joo. Mutta pikkusen vielä hidastu vähän. Tossa on vielä... Nyt on 70, eikö se? Joo. Nyt rupeaa vähän tutisee. Joo, nyt rupeaa vähän tutisee. Alkaa virtaus irrota sieltä, joo. Eli siinä on se niinku tavallaan... Tää on se hitain, mitä tällä niinku voi lentää. Kyllä. Kummallisen tuntunen, se menee ihan väärässä nokkajan ylhäällä. Otappa semmonen normaali nopeus siitä taas, palauta siitä. Sinne 90 ja mennä hetki suoraan vielä. Ja ota semmonen loivahko vasen kaarto tästä. Semmonen 25 astetta kallistusta. Pikkusen jyrkempi. Semmonen. Niin kokeilepa tässä sama homma. Eli rupee hidastaa, pidä sen kallistus vakiona ja kone puhtaassa lentotilassa ja hae sitä, miltä se tuntuu tässä hidastat vauhtia tän kaaron aikana. Ei huomaatko sen nokan kiertonopeus on hidastuu tässä? Kyllä. Mä vielä hidastan vähän. Kato missä alkaa tässä tuntuu värinät sitten. Nyt vähän jo tärähtelee ehkä. Tosi inhottavasta. Entä tuntuu sen, että kohta me pudotaan täältä? Joo, se on niinku tällaista hidas lentoa oikein. Missä se niinku tuntuu, että missä se niinku alkaa sakata, niin sekin on semmoinen hyvä niinku kokeilla tavallaan, että missä se on se raja sieltä, että kuinka hiljaa se lentää vielä. Tässä rupeaa tuntua. Joo, tää on tosi inhottavan tuntunen, kun tää takapin kanssa tuntuu, että kohta pyörätetään syöksykierteeseen, mutta pistä siitä vähän vauhtia lisää. Ei pelota niin paljon. Teiskon liikenne 543 tekee sakkauksia Kentän ja Velaattajärven välissä. Aloituskorkeus 750 metriä. Tässä mä ohjaan. Joo. Katsotaan se alapuolinen ilmatila. Hyvä taas tiukalle siellä. Tehdään se sakkausjarrut auki. Eli silloin kun sakataan jarrut auki, niin siinä tavallaan siinä sakkaushetkellä, että niin ennen sitä oikaisua, niin laitetaan jarrutkin. Otetaan lentojarrut pikkusen raolleen, noin. Tehdään yhdessä ensin. Ihan normaali suora sakkaus, koska noin. Ja sakkoa jarrut kiinni. Ja vauhtia. Se ei mitään muuta, se pitää muistaa vaan jarrut laittaa kiinni. Joo. Vedäpä sinä tonne toiseen suuntaan. Okay. Onko se jarru ja sillain muutama sentti? Sen verran siitä sakkaat. Sitten oikaisuus. Rauhallinen, varovainen sakkaus. Ei siellä tommonen se nyt on jarrut kiinni vaan siinä. Sitten oikas. Ei saa unohtaa niitä auki. Otapa oikee, 180 astetta oikealle ja ota sen jälkeen vasemman puolesta sivuluisua. Ota oikean puolesta sivuluisua, niin nähdään tuo kenttä paremmin. Tästä näin. Jätä kone tähän asentoon ja anna vasenta jalkaa. Voit aloittaa sen, kun sen luiston suoraan kaarrosta. Noin. Painan vielä vähän sauvaa oikealle enemmän. Saa kone vielä. Noin, sitten oikaisi sitä sauva keskelleen ja sitten jalat seuraa perässä.
Vähän oli ehkä liian vähän kallista. Se tehdään yhdessä tuonne vasemmalle, eli kallistetaan ei se reilu. Ei vähän reilu, niin sitten Jaakkoa noin. Ja oikaisu tosiaan. Sauva noin ja sitten jalat seuraa. Hyvä. Ja kaara vasemmalle. Niin kun me lopetti sakkausharjoitukset 450. Kokeilis vielä sitä sivuluisua. Lennä tuota myötätuulen aloituspistettä kohti vähän vasenta sivuluisua. Mutta kannattaa ensin tehdä, ettei yritä ihan maksimi jyrkkystä luisua tehdä, että sillä vähän se pysyy paremmin hallinnassa. Ihan hyvin luista. Siitä rauhallinen oikaisu. Just. Tää oli hyvä. Se pysyy sillä hallinnassa helpommin, kun ei yritä sitä jyrkkään tehdä. Ties vielä toiseen suuntaan oikealle vähän. Ties. Ja minä ohjaan. Minä ohjaan. Eli tehdään sitähän voi tehdä kaaron aikana myös. Eli jos kaaretaan näin, niin annetaan vähän kaaren yläpuolesta jaakkaa. Kaarossakin voi luistattaa sitä koetta. Haluaa kaarossa pudottaa korkeutta. Joo. Nythän me ollaan niinku sisäpuolisessa luistossa, niin tästä ei voi niinku syöksykierteeseen lähteä. Me niinku luistetaan sisäänpäin nyt. Joo. Niinku ulkojalka painettuna. Turvallinen tapa laskea korkeutta. No se on periaatteessa, jos olisi vaikka jarrussa vika, niin sillähän se pitäisi. Eli tästä jos lähdettäis, anna ilmoitus vaan myötä tuolle, mä ohjaan vielä vähän aikaa. Veskoliikenne Oskar 53. Eli mä voitais, jos meillä olisi jarrut rikki vaikka jostain syystä vaan. Ei jarrut aukeen, niin tässähän voitais katon luisulla pudottaa korkealle. Niin. Eli nyt me mennään vasenta luisua. Laitetaan tällaisen siihen 200 metriin. Eli meidän lentosuunta on myötätuuliosan suuntainen, mutta pudotetaan vaan siellä luisulla sitä korkealle. Vanhanaikainen tapa. Tapa kun ei ollut koneissa lentojarruja. Nopeutittarikin näyttää jotenkin. Joo. Sitten ollaan 200, niin askupaikan kohdalla. Niin. Sitten vaan siitä paikassa tai noin. Siinä ohjaa. Voisin noinkin tehdä.